Muutosta. Muutosta. Muutos ehkä jo. Muutamisesta. Joo. Muuttaa, verbi. Mihin muuttaa? Muutto, muuttaa. Mihin? Uuteen kotiin. Kyllä, joo. Onko sinulla uusi koti, Amina? Uusi. Mulla ei ole. Ei ole, Se ei okei. ole uusi. Joo, missä sä asut? Mä asun Turussa. Turussa, joo. Joo. Millaisessa talossa sä asut? Mä asun vuokralla ja eli Uxiossa. Joo. Yes. Millaisessa talossa sä asut? Kerrostalossa. Kerrostalossa, kyllä. Eli asun Turussa. Joo, kerrostalossa, kyllä. Onko sulla yksiö? Anteeksi. Kyllä, joo. Joo. Mitä se tarkoittaa, yksiö? Uksio, se on vain yksi huone Kyllä. ja komerokeittiö Joo, ja kyllä. Onko sauna? ei, Ei ole, se on okei. opiskelija-asento, se ei ole Okay. paljon. Kyllä, okei. Okay. Eli Turussa kerrostalossa ja asutko vuokralla? Kyllä. Okei, okay, vuokralla, kyllä. Joo, entä hetkonen, en muista enää, Diana. Diana, Joo. onko sulla uusi koti? Minä olen vuokrannut opiskelija-asunnon. Okei. Okay. Joo, minä muutin uuteen kotiin 3 kuukautta sitten. Minä asun kerrostalossa Joo, missä kaupungissa? Kuopiossa. Kuopio. Mistä Asun sä oot Kuopiossa. kotoisin? Puhut tosi hyvin. Minä, kiitos. Minä olen venäläinen. Joo, Okay. Ja muuten Venäläjästä. kuinka kauan olet asunut täällä Suomessa? Minä asun Suomessa 3 kuukautta. Okei, okay. 3 kuukautta. Joo. Okei, okay. Kuinka kauan olet opiskellut Suome? Noin 1 vuotta. Mutta minä opiskelen suomea tosi hidasti, koska ei ole varmaa, että minä voin muuttaa Suomen. Okei, okay, mutta Minulla sinä ei voit. ole Joo. kovaa motivaatiota. Okei, mutta nyt sä oot Suomessa, joo, ja olet opiskellut suomen kieltä 1 vuoden, eiks vaan? Joo, kyllä. Okei. Hyvä. Me nyt katsotaan teidän kanssa tätä viestiä ensin. Tämä viesti, näkyykö se? Moi. Tämä. Näkyy. Sveta, joo, näkyy. Okei. Moi. Sveta, voisitko lukea tämän? Joo. Lue. Kiitos. Moi, kuulin, että olit muuttanut uuteen kotiin. Onneksi olkoon. Missä asut nyt? Millainen asunto se on? Okei. Onko se vaikea tämä viesti vai onko se helppo? Helppo. On tosi helppo viesti, kyllä. Joo, missä sinun ystävä kirjoitti tämän viestin? Missä hän kirjoitti tämän? Esimerkiksi, missä? Puhelimessa. Okei, okay. Joo. Sinun puhelimessa on sovellus. Sovellus, esimerkiksi WhatsApp. Onko sulla? Joo, Telegramissa. kyllä. Esimerkiksi WhatsAppissa tai missä? Sähköpostissa. Joo, ehkä ei, ystävä. Ystävä, kirjoittaako sulle ystävä S-postia? Kirjoittaako oikeasti sun ystävä S-postia sulle? Joo, ei. Kyllä. Onko tämä virallinen viesti? Onko?
Ei ole. Ei ole. Joo. Virallinen. Mitä se tarkoittaa? Virallinen viesti. Kuka tietää? Mitä tämä tarkoittaa? Virallinen viesti. Kirjallinen. Sanasta virasta, viras, Okei. joo, sanasta virasta, joo. Joo. Onko tämä virallinen? Tätian. Moi. Minusta on, koska minä en tiedä, kuka hän on. Ystävä. Ei Sinun ystävä. ole virallinen. Se on sinun ystävä. Se ei ole virallinen viesti. Joku siellä putosi vissiin. En tiedä, mitä putosi. Joo, sorry. Tämä ei ole virallinen viesti. Ei. Virallinen viesti, esimerkiksi sähköpostiviesti, kun sinä kirjoitat vaikka asiakaspalvelu. Joo, mutta tämä ystävä kirjoitti, eli se on epävirallinen viesti. Okei, ymmärrättekö? Epävirallinen viesti. Joo. Kyllä, okei. No niin, eikö mun poika putosi siellä? Sattuuko, Anton? Sattuu. No niin. Ei ole. Oi voi, tuossa laatikossa, anteeksi. No niin, eikö poika putosi? Ymmärrättekö? Pudota, kaatoa. Kyllä, no niin, lapsi. Joo, ei ole hyvä asia, mutta kyllä. Joo. Ja tämä viesti, eli sinun ystävältä, ja sinun pitää vastata. Mitä sinä vastaat? Mitä sä kirjoitat sun ystävälle? Ihan oikeasti, please. Mitä kirjoitat ystävälle? Jos mä vastaisin, Joo. joo, tähän viestiin, mä sanoisin, että kyllä olen muuttanut ehkä esimerkiksi viime viikolla uuteen kotiin, kiitos. Ja mä asun Turussa, kerrostalossa nyt. Mistä Ja, sä aloitat? Mistä aloitat, eli? mä aloitan, hei, kiitos, Joo. kyllä olen Ehkä parempi uuteen. olisi heippa. Heippa. Joo, heippa, joo. Heippa. Kyllä. Heippa, Hyvä. joo. Kyllä olen muuttanut toisen Okei. kotiin. Amina. Onneksi olkoon. Kiitos, sanoin. Kiitos. Joo. Kiitos. Mitä muuta tiedät? Kiitos. Kiitos on hyvä. Mutta kiitti esimerkiksi, jos on ystävä. Voitko sanoa kiitti? Joo, kiitti. Heippa. Kiitti. Ja joo. Joo, olen muuttanut toisen kotiin ja uuteen kotiin. Kyllä. Joo, olen tai on, olen. Joo. Joo, koska ystävä, kyllä, muuttanut, on muuttanut, mihin? Uuden kotiin. Kyllä, uute kotiin, joo. Missä sä Mä asut? asun Turussa. Joo, Nyt, on joo. nyt Turussa. Kyllä. Millainen asunto se on? Se on kerrostalo. Okei, Joo, eli eli mahdollista. se on kerrostaloasunto. Joo, se on kerrostaloasunto. Joo. Se on kerrostaloasunto. Onko sulla yksiö, kaksiö vai? Upsi. Joo. Kyllä. Nyt mulla on yksiö. Joo. Entä ennen? Oliko sulla kaksi jo? Kolme? Ei, se on yksi sama. Okei. Joo. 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 Mutta fantasia.
Joo, fantasia. Nyt mulla on yksi yö, mutta ennen. Se oli sama oksio, en tiedä. Okei, se oli sama yksi. Joo, mutta esimerkiksi, joo, nyt mulla on yksi yö, mutta ennen oli vaikka kaksi yö. Joo. Okei, jos ennen oli kaksi yö ja nyt yksi yö, miksi? Mikä on syy? Miksi sinä muutit yksi yön? Miksi muutit? Miksi yksi yö nyt? Koska ehkä jos vuokrahinta oli korkea. Hyvä, tosi hyvä, kyllä. Vuokra, kallis vuokra. Joo. Kyllä, joo. Sana. Eli sulla on yksi yö, mutta ennen oli kaksi yö. Joo. Minun eli edellinen ja entinen asunto Okei. asunnon vuokra oli korkea ja Okei, koska joo. minulla ei ollut varaa opiskelijaa. Kyllä. Joo, eli sun ei tarvinnut maksaa niin kallista vuokraa. Joo, ei Joo, tarvitse. ei, mun en tarvi. Kyllä, joo, Ai, se. en tarvi, sori, mun ei tarvi. Joo, ei tarvi maksaa. Mitä? Paljon rahaa. Joo, niin kallista Niin vuokra. kallista, joo. Kyllä, okei. Nyt En. se on tosi hyvä. Okei. Ehkä sinä kutsut sun ystävän Aha, okei, joo. sun luo kylään, vai? Voisitko tulla minun kotiin, mun uuteen kotiin? Joo. Joo. Okei. Voisitko tulla? Voisitko Tai on, mä joo. jo. Mä Mutta kutsun joku ehkä ehkä. Sveta tai Tatjana, joku voi auttaa. Voisitko tulla? Ei ole hyvä. Miten sä kutsut sun ystävän, sun luo kylän? Sveta, Tatjana, Tao. Kutsu, ystävä. Tervetuloa luokseni, tai voimme juhlia uuteen asuntoon muuttamisesta. Joo. Tervetuloa mun luo, tai mun luokse, kyllä. Mun luokse kylään, kiitos. Joo. Joo. Juhlitan. Joo. Uutta kotia. Kyllä. Yhdessä. Juhlitan tätä uutta kotia. Kyllä. Joo. Mikä juhla? Jos on uusi koti, mikä olisi juhlan nimi? Tao. Aha, minä muistan enää. Tupan tulee, Oh, tupan kyllä. tulee, Muistan. paljon. Kyllä. Tupan tuliaiset, tuparit. Tupan. Puheelta tuparit. Tao. Tupan tuliaiset. Joo, Tarja. Kyllä. Joo, minä kirjoitan. Eli juhlita tätä uutta kotia. Joo. Kyllä. Ja tänne tuonne vasemmalle puolelle kirjoitan tuparit. Joo, tuparit. Tupan tuliaiset juhlat. Joo, mitä juhlitaan, jos on tuparit? Tämä on. Juhlitaan uutta kotiin Kyllä, ja uutta kyllä, asuntoa. kyllä. Miten sä sanot tervetuloa mihin? Joo, tupari. Tupari. Tupan tuliaisin. Tuparit. Tupari, sana tupari, Tuparit. tervetuloa. Tuparin. Tuparin. Tupareihin. Tuparin. Hyvä, hyvä. Joku sanoi tupareihin. Kuka sanoi? Minä. Kyllä. Jaha. Mikä sun nimi on? No ei. Tervetuloa. Joo, Kiitos. moi. Sori, mikä sun nimi on? No ei. Aa, Loai vai Joo. Noai? Loai, okei. Okay. Joo, tervetuloa tupareihin, kyllä. Joo, tervetuloa tupareihin.
Jep, kyllä. Kun sinä menet tupareihin, otatko lahjoja ehkä mukaan? Annatko sinä lahjoja? Ja myös kun esimerkiksi sinulla on Okay. vanha asioita ja sinun kaveri tarvitaan, voit antaa hänen esimerkiksi sohvaa tai... Okei. Okei, sulla on iso, kallis lahja. Elähän Joo. esimerkiksi, kun sä Esimerkiksi, kyllä. Kyllä. tarvitset ostaa uusi ja Joo. vanha kaverille esimerkiksi. Kyllä, sä voit ehdottaa. Joo. Joo, mitä sä sanot? Sano, mä oon sun ystävä, mulla on uusi koti. Ehdota mulle sun sohva. Sano, mitä Hei, sanot? Joo. esimerkiksi. Hei, Kyllä. mitä sulle kuuluu? Minulla on sohva. Dialogi, joo, moi. Ajattelin. Mitä Moi. kuuluu mulle? Hyvä kuuluu, kiitos. Entä sulle? Hyvä kuulu. Joo. Haluaisin sanoa sinulle asia, että mulla on sohva ja Joo. nyt en tarvi siitä. Kun sä haluat, sä voit ottaa. Joo, kuulepa, mulla ei ole sohva itse asiassa. Onko kuinka vanha sun sohva on? Anteeksi, että kysyn, mutta onko se kuinka vanha? Ei haittaa. Ei tosi vanha, se on vain 2 vuotta sitten. Okei, 2 vuotta sitten sä ostit. Mistä sä ostit sen? Torvaturilta. Torvaturilta vesukin. Kyllä. No ehkä mä maksan sitten. Ehkä mä maksan vaikka 50, jos Ei haittaa, ei tarvi. ei tarvitse. Ne. Okei. Eli, joo, sä annat lahjaksi mulle sohvan. Kiitos paljon. Minkä värinen sohva on? Se on sininen. Sininen. Oi jaa. Sininen sohva. Kyllä. No, kyllä voin mä ottaa. Mä voin ottaa sen, kun mulla ei ole rahaa nyt ostaa uutta sohvaa. Joo, kiitos paljon. Joo. Kiitoksia. Voinko mä hakea sen vaikka huomenna heti? Joo, Joo. olen kotiin 4 jälkeen. Okei. Joo, kotona. Kotona. Kyllä. 4 jälkeen, että ja mie pääsen töistä 5:ltä, 5 maissa. Että mä tulen sitten ehkä 5:30 hakemaan sen sohvan. Kiitoksia. Otetaan sinua ja voita. Voi juoda kahvia myös. Kyllä. Joo. Onko sinulla B1 Noin. taso, kielitaitotaso? Joo, noin. Noin yksi. Okei, kyllä. Joo, siltä tuntuu. Hyvin puhut, kiitos paljon. No niin, joo. Okei. Mitä? Kysyä, Tämä on että kysyvä. yleensä Suomessa tupareissa, minkälaisia lahjoja annetaan? Onko se yleensä... Voi, miksi? Voi, totta kai annetaan Suomessa pieniä, mutta ei sohvia ehkä, mutta Se sä voit, joo, sori. kahvia. Kuulin, että onko se suolaa voi annetaan tai... Vaikka tässä on kukkia ja kukkien kanssa voit tulla sinne tupareihin tai esimerkiksi kello. Seinäkello voi olla, tai en tiedä, kukka, tai voi olla, kyllä. Pieni lahja riittää, ei sohvia ei tarvitse, mutta jos sinä olet minun ystävä ja jos sulla on ylimääräinen sohva Joo. kotona, totta kai sä voit ehdottaa, joo, totta kai lahjoittaa voit. Onko se suomalaisen perinnön mukaan, onko se suolaa annetaan yleensä? En ole kuullut kyllä, ehkä ennen vanha. Joo, nyt tällä hetkellä nykyään en mä kuullut, että suola. Okay, Se joo. voi olla ennen vanha, ennen, mutta nyt pitäisi tutkia. Esimerkiksi minun ystäviä tai mitä olen kuullut, en ole kuullut koskaan mitään, että suolan kanssa ne menee tupariin. Joo, mutta voi olla, että ennen oli, kyllä.
Hyvin mahdollista on. Jep. Okei, kiitos. Seuraava, katsotaan. Tämä oli helppo. Oliko? Oli. Oli, kyllä. Teille. Okei. Joo, tämä on. Joo. Joo. Voisitko sinä lukea tämän pienen ilmoituksen ensimmäisen? Joo. Myytä kaksi valkoista Ikean yöpöytää. Yhteensä 35 euroa. Noutu varissuolta. Puhelinnumerolla 050460777282. Tiina. Okei, joo. Joo. Jos, kato, käytätkö sä puhekieltä? Tao. Puhu liian vähän, pitää oppia. Siksi. Osaisitko nyt nämä numerot? Eikö se numero 050? Joo. Joo, jos puhekieltä käytät, Joo. osaatko? Nolla? Nolla. Joo. Viittä, en minä tiedä. Viis, okei. Okay. Sama viisi, joo. Viis, viis, nolla, viis, nolla. Neljä, Okei. Okay. neljä, kuusi, Kyllä. nolla, Kuusi, kato. kuusi. Viis, kuusi, Kuusi, joo. jokin sama, nolla. Nolla, joo. Nolla, viis, kuusi. Ei kun nolla, viis, nolla, neljä, kuusi. Nolla, seitsemän, seitsemän. Kaksi, kahdeksan, eikö se? Joo, joo, seitsemän, kaksi, kaksi, joo, kahdeksan. Kahdeksan. Okei, okay. Joo, mä voin kirjoittaa, kato, tämä isi viisi, Kahdeksan. joo, kuusi, kuusi, joo, Arvon puhua, kato nyt tämän. Viisi. seitsemän, Seitsemän. seitsemän, seitsemän, joo. Ja sitten kaksi, ja kahdeksan, joo, hetkinen, mä kirjoitan, kahdeksan, kahdeksan, okei, kahdeksan, yhdeksän, yhdeksän, joo, okei, okay. Kyllä, hyvä, okei, okay. Sinä näet tämän ilmoituksen, joo, ja haluat kirjoittaa hänelle, myyjälle, Tiinalle. Mitä sä kirjoitat ja miksi kirjoitat viestiä? Ja niin, että sinä kysyt. Kato, ilmoitus. Joo, sinä luet ilmoituksen. Okei, myydään kaksi valkoista. Joo. Nyt Miksi sinä kirjoitat Tiinalle? Miksi? Koska minä olen kiinnostunut Kyllä. tästä. Kyllä. Kyllä. Eli sinä kirjoitat tämä viesti. Missä tämä viesti, ilmoitus on? Sori, ei viesti. Ilmoitus. Myynti-ilmoitus. Joo. Missä se on? Lehtissä. Missä netissä? Yöpöytä. Missä? Niin. Ikea, onko se lehtissä? Ikea mainoslehtessä. Okei. Okay. Esimerkiksi tori. Torissa, tori.fi, Joo. joo, tai lehti, voi olla lehdessä, no ehkä Facebookissa, ehkä Facebookissa, mutta tämä juuri myynti-ilmoitus minusta tuntui, että se on torissa, tori. Okay. Ei torilla, torissa. Yes. Joo. Torissa, eli tori.fi, kyllä, okei. Okay. Joo, mitä sä kirjoitat, mistä aloitat? Joo, moi, Teena, olen kiinnostunut Joo, moi. Olen kiinnostunut tästä asunnosta. asunnosta. Onko se? Anteeksi, yöpoi tästä. Joo. Ei yksi. Joo. Ei yksi yöpöytä, kaksi. Kahteesta, joo, valkoiset yöpoi. Eli sä voit kirjoittaa, että olen kiinnostunut näistä. Joo, näistä. Näistä, joo. Näistä.
Kyytistä. Noista kahdesta. Ei tarvitse, ei tarvi. Näistä. Mitä tarkoittaa näistä? Mikä oli se perusmuoto näistä? Nämä. Se. Nämä, kyllä. Nämä. Nämä on. Nämä, joo. Olen kiinnostunut näistä, okei, hyvä. Mutta ehkä hinta, onko hyvä hinta vai onko liian kallis tämä hinta? Tämä Onko on tämä Ami. vähän tavaraa? Onko se tämä vähän? Onko se, jos on toive.fi, okei, vähän, niin sitten on liian kallista. Kallista, okei. Olen kiinnostunut näistä, joo. Ja voisin Ostan ne ostaa ne. hinnalla 30 eurolla, 30 eurolla. Hyvä, kyllä. 30 €. Tao. Joo, eurolla. Ei tarvitse. Okei, okay, 3 eurolla. 30 €. Kyllä. Jos on 10, jos esimerkiksi jokin tavara maksaa 10 €, sano, Joo, voisin ostaa. voin ostaa ne 10 eurolla. Hyvä, 10 €. Joo, 10 €. 20. 20. Kiitos, tosi hyvä. Kyllä, joo. Niin suomalainen kirjoittaa ja sanoo, joo, kyllä, 30 €, joo. Miksi? Onko, miksi pitäisi olla tämä hinta 30? Miksi? Koska 35 kympillä on liian kallis. Okei, kyllä. Ehkä ne on liian vanhoja, ehkä, tai en tiedä, ehkä likaisia, voiko olla? Joo. Koska sinä näet torissa, yleensä sinä näet kuvan. Joo. Joo, ja ehkä ne on likaisia tai vanhoja, tai ehkä pitää maalata. Tao. Joo, Joo. kyllä, Tai sen tyyli on takia. Mitä? huono. Tai tyyli on niin. Okei. No, sitten sinä et osta ehkä. Kyllä, mutta joo, okei. Outo. Miten sä haluat hakea? Kirjoita, sano. Mitä sä kirjoitat? Voi Outo. Joo. auttaa. Ne Joo. vaikka huomenna. Joo, kyllä. Voin noutaa tai yleensä ne sanoo hakea. Joo. Hakea, joo. Voin hakea. Hakea. Yöpöydät. Huomenna. Milloin huomenna? Kello 10. Ahaa, 10. Joo, huomenna Joo. 10 aamulla vai 10 illalla? 10 aamulla. Okei, aamupäivällä. Jee. Okei. 10 aamupäivällä. Joo. Jos. Jos sinulle sopii. Kyllä. Joo. Jos sopii. Okei. Tämä on tosi hyvä. Sopii. Mulle sopii. Joo. Entä miten eri tavalla voit sanoa? Mulle sopii. Sopiiko? Mulle sopii. Other way to say? Miten sä sanot eri, jos käytät eri sana? Do you know? Amina, Tatjana. Sopii, okei. Okay. Kevyen. Kyllä, mulle käy. Se tarkoittaa samaa. Okei, okay. Vielä.
Amina, Tatjana, Diana. Tai oliko Diana vai Daria? Anteeksi, mä en muista. Voi itse, Diana oli kyllä. Olga on täällä. No niin, mikä? Okei, mulle sopii. Mulle käy. Vielä kaksi. Ei. Okei. Onko, tiedätkö tämän, Amina? Mulle käy. Joo, mä käytän Okei. yleensä näitä kyllä. Kyllä. Joo. Entä tämä? Mulle kelpaa. En tiedä. Nyt tiedät. Joo. Nyt sinä tiedät, kyllä. Se on sama juttu. Mulle kelpaa, mulle passaa. Oletteko kuulleet koskaan? Ei. Amina, ei. Tatjana, En ole Diana, kuullut. ei. Sveta, Olka, ei. Okei. Suomalainen aika usein sanoo, että jos hänelle sopii, hän sanoo esimerkiksi, mulle passaa. Joo, mulle kelpaa. Mulle käy, mulle sopii. Joo. Onko tämä hyvä? Tao, Amina. Joo, on tosi. On, Uusia kyllä. sanoja. Tosi Kyllä, hyvä. jos sinä haluat oppia uutta, joo, ota käyttöön, ota, use it, joo. Huomenna suomalainen kysyy sinulta, no niin, sopiiko sulle tämä aika, esimerkiksi lääkäriaika, ja sinä sanot, kiitos, mulle kelpaa. Joo, kyllä. Okei. Kelpaa, se perus kelvattaa ja passaa. Passaa. Kyllä. Passata. Joo, kyllä. Mulle sopii, mulle käy. Ja sinä voit kysyä myös. No, sopiiko? Joo. Kelpaako? Kyllä. Kelpaako? Okei. Passaako? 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 Käy? Käykö? Käydä? Käykö? Käykö? Joo. Joo. Käykö sulle? Passaako sulle? Aha. Yksi S puuttuu. Nyt on hyvä. Joo. Okei. Vähän, joo, anteeksi, ei kyllä, ei näy nyt, kun punainen väri, mutta vähän uutta. Kyllä. No niin. Joo. Ja tämä on hyvä. Sinun viesti, Tao. Joo, On kiitos. tosi hyvä, kyllä. Kyllä. Ja loppuun, viestin loppuun, ehkä sä kirjoitat, miksi ei, Oi. terveisin. Joo, okei. Terveisin, Tao. Joo. Ja jos haluat, voit kirjoittaa oman sukunimen. Kyllä. Okei, kiitos. Hyvä. Joo. Katsotaan vielä. Onko aika? On aika, onneksi. Joo. Darja? Ei kun Darja, miksi mulla on aina Darja ja Darja? Diana. Paskon. Joo. Eikä se on lempinimi. En minä sanoisi niin. Ei. Mun lempinimi on Helmi. Joo. Kyllä. Kuka lukee tämän ensimmäisen ilmoituksen? Kuka haluaa lukea? Amina? Haluatko? Joo, luepa. Vuokraton kaksi huone, keittiö, parveke, Tampereen Härmälässä, eli Kyllä. 60 metriä, eikä, en Neljötä, tiedä, neljötä. neljätä, joo, Joo, kyllä. vuokra 550 euroa kuukaudessa, eli plus sähkö. Joo. Autopaikka 20 euroa kuukaudessa. Tämä on Puhelinnumero. Joo. puhelinnumero ja Pertti. Pertti, okei. Joo. Kyllä. Miksi plus sähkö? Miten te ymmärrätte tämän
Vuokra 550 kuussa plus sähkö. Sähkö ei kuulu hintaan. Tosi hyvä, kyllä. Joo, sähkö ei kuulu vuokraan tähän hintaan. Kyllä, kyllä. Eli maksat Erikseen. erikseen. Kyllä. Okei. Oletko sinä kiinnostunut tästä ilmoituksesta? Amina? Joo, olen kiinnostunut. Siis on korkea. Kyllä, Joo. kyllä. Joo. Onko sulla perhe muuten? Täällä. Ootko? Joo. Ei ole, mulla ei ole perhe. Okei, Perhe mun asuu Timossa. asutko yksin? Asun. Okei, eli kaksi huonetta. Onko hyvä sulle vai liika? Kaksi Se huonetta. on liikaa jo. Joo, okei. No niin. No, kuvitellaan, fantasia, kuvitellaan, että nyt sinulla on pieni perhe Suomessa. Olet naimisissa. Joo. Ja sulla on pieni lapsi vaikka. Ja nyt haluat, mitä haluat? Mä haluan vuokrata, Kyllä. Vuokrata, mitä? mä haluan vuokrata tämä asunto. Joo, kyllä haluan Joo. vuokrata tämän asunnon. Joo, Kyllä. tämän asunnon. Mitä sä kirjoitat tälle vuokraantajalle, Pertille? Mitä kirjoitat hänelle? Mä Joo. kirjoitan hei. Olin kiinnostunut tästä asunnosta. Joo. Joo. Olen, jos sinä olet tosi kiinnostunut, mitä sanot? Tosi. Olin tosi kiinnostunut, olin innostunut. Joo. Esimerkiksi olen Oh, okei. erittäin tosi, joo, Joo. erittäin. Kiinnostunut tästä asunnosta, Kyllä, tästä asunnosta vuokra-asunnosta. tai vuokra-asunnosta, kyllä. Okei. Joo. Kyllä. Joo, vielä mä haluaisin katsoa, Joo. mutta en tiedä Kuinka miten. monta teitä on, anteeksi. Aina vuokranantaja haluaa tietää, että haluatko sä muuttaa yksin vai onko sulla perhe? Joo. Okei. En tiedä, mitä mä sanon. Joo. Kuinka paljon me olemme? Joo, Meitä. meitä on kuinka monta? Kaksi, kolme. En tiedä. Joo, kolme jo. Joo. En tiedä. Meitä on kaksi aikuista. Joo. Joo. Sinä ja sinun mies, sinun puoliso, kaksi aikuista ja Joo, lapsi. kyllä. Ja lapsi. Joo. Minkä ikäinen lapsi on? Minkä ikäinen? Joo, Kuin? kaksi vuotias. Okei, joo. Meitä on kaksi aikuista ja kaksi vuotias lapsi. Kyllä. Okei. Hyvä. Onko sinulla kysyttävä? Haluatko kysyä Pertiltä tästä Joo, asunnosta? Joo. mutta vielä mä haluaisin katsoa Kyllä. tätä asuntoa ja Kyllä. milloin sopii sinulle, että me Joo. voidaan tulla. Kyllä. Olen erittäin kiinnostunut. Meitä on okei. Haluaisin. Haluaisimme. Haluaisimme jo. Joo. Haluaisimme vielä katsoa. Eli. Kyllä. Joo, mieheni kanssa, kyllä. Haluaisimme mieheni kanssa katsoa tai Katso. Joo, tulla. tulla.
Tullaan Mitä tekemään? käymään katsomassa. Okei. Joo. Tulla käymään katsomassa tai tulla katsomaan jo. Tullaan katsomaan, joo. Mitä? Tullaan katsomaan tätä ja Kyllä. tätä asuntoa. Joo, tätä Vuokra asuntoa. asuntoa. Kyllä. Se Joo. on, onko se kolmea vai yksiö tämä Kaksi. asunto? Katso Kaksi. ilmoitusta. Joo, eli tätä. Mitä? Kaksi. Tätä kaksiota. Kaksiota, kyllä, tätä kaksiota. Kiinnostaako sua esimerkiksi, onko parveke, Joo. onko sauna asunnossa? Kysy. Joo. Sauna. Okei. Miten kysyn? Onko mä haluaisin tiedä, Okei. että asunnossa, onko asunnossa on sauna? Okei. Onko asunnossa Sauna. sauna? Joo. Entä? Entä sauna? Entä hissi? Parveke on Joo, ilmoituksessa, on parveke kyllä. on, joo. Sen. Joo. Okei, Sen hissi ei asunnossa. Asunnossa ei ole hissejä, Ja mutta sen se Elisia. joo, Okei. joo. Onko, missä hisse? Onko? Ei asunnossa, missä hisse on? Kerrostalossa, eli en Kyllä, tiedä. onko talossa? Talossa jo on. Joo, onko talossa hisse? Joo, entä kerros? Tämä asunto Tässä hissi, jo. ja kerros. Kysy, missä? Missä kerrostalo? Kerros. Joo. Onko se kerrostalo? Ei, kuka osaa auttaa? Kerros, miten sä kysyt? Missä? Missä kerroksessa Joo, asunto on? kyllä. Missä kerroksessa asunto on? Okay. Tai tämä kaksio tai asunto on? Joo, katsotaan, onko nyt hyvä. Hei, olen erittäin kiinnostunut. Meitä on kaksi aikuista ja haluaisimme mieheni kanssa tulla katsomaan tätä kaksiota. Onko asunnossa sauna? Onko talossa hissi? Missä kerroksessa asunto on? Anteeksi, mulla on paljon kysymyksiä jo, koska eli parempi tulla, sinä tulet ja sitten kysyt. Koska jos sinulla on paljon kysyttävää, joo, ehkä, Joo, kyllä. onko kauppo lähellä asuntoa? Kyllä, joo. Kauppoja tai onko koulu, päiväkoti? Joo, Kyllä. päiväkoti. Päiväkoti, koska lapsi on kiinni. Joo. Oh Kyllä. Onko siellä päiväkoti lähellä? Joo. my god. Onko siellä? Päiväkoti lähellä. Kyllä. Joo. Ja Okei. entä kauppa? Kyllä, mutta mä luulen, kato, tosi paljon kysymyksiä, että sä voit Joo. sitten kysyä, kun menet katsomaan asuntoa. Kyllä, sä voit kysyä lisää, mutta kyllä, tosi hyvä. Ja sitten, miten sä niin kuin lopetat tämän viestin? Joo, sopiiko sinulle, jos me tulemme huomenna? Okei, joo. Huomenna. Sopiiko sinulle, kun sinä et tiedä, että se on tuntematon Ei. sinulle. Joo, eli sinä et tiedä, kuka se ei ole sinun ystävä, ei sinulle. Sopiiko, jos Jos sopiiko, jos tulemme? tulemme. Joo, Kyllä. huomenna. Huomenna? Joo, huomenna. Huomenna Heti. Okei. kello 13. Joo. Kello Entä tämä?
Entä tämä esimerkiksi? Joo, joo, se on. Miten sä luet? Kello 13, 17 asti, eli joo. Joo, okei. Joo, 13-17 välillä. Eli joo, ehkä ei kello 1 tasan, ehkä ei kello 5 tai 4:30, eli välillä. Joo, välillä. Ja sitten, jos esimerkiksi se on kauppa, no se ei ole kauppa, mutta esimerkiksi, vaikka no kauppa kello 8-21. Eli kauppa on auki. Kuka osaa lukea? Kauppa on auki. Kauppa aukeaa kello 8-21. Okei, tämä on. Nyt mä autan sinua ja teitä autan. Kuuntele. Kato, kysymys. Mistä? Eli tämä numero, mistä? Ja tämä numero, Kahdeksasta mikin? Joo. 21. Ei, ei, ei. Tämä, mistä? Kahdesta. Kahdeksasta. Kahdeksasta. 8. Mihin? Mihin? Kymmenen. Se Yhteen. on Yhdeksän. numero, mutta se on 9. Yhdeksän. Se Oh. on 20 uuteen. Ei, ei, ei. Se on kello 9 illalla. Kello 9 illalla. Eli sinä puhut 8, Tätian, 8. Kahdeksasta, Yhdeksän. 9. okei, Kyllä, yhdeksään, joo. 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 Eli minä kirjoitan esimerkiksi 21, okei. Mutta kun mä puhun jo 9, joo, illalla. Kyllä 8-9 se on auki. Joo, kyllä. Esimerkiksi jos kauppa. Eli entä tämä? Tämä. 13-17. Mistä mihin? Kyllä yhdestä viiteen. Hyvä. Joo, yhdestä Viiteen. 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 Joo. Joo. Yhdestä. Joo. Yhdestä viiteen. Kyllä. Joo. Mutta tässä oli välillä, eli kello 13-17 välillä. Ja sinä kirjoitat. Joo. Sun ei, nyt ei tarvitse puhua, kun sä kirjoitat. Kyllä. Joo. Terveisin, Amina. Joo. Ja sinun sukunimi vaikka. Kyllä. Joo. Onko vaikea? Onko tämä vaikea? Voinko minä kysyä? Kyllä. Auki, kaupaa, auki vai kaupa aukiaa? Onko se auki ja se on se hetki? Ei, kato. Ei. Auki. Kauppa on auki. Joo. Ja on auki. Eli mä puhuin auki. Kauppa on auki ja sitten mä kirjoitan no vaikka noin 8-21. Joo, eli 8-9 kauppa aukeaa. Joo. Joo, kauppa aukeaa kello 8 aamulla. Joo. Sulki kello 9:ltä. Mene kiinni. Mene kiinni ja Kyllä. sulki. Ei, ei, kuka ei Suljettu. puhu. Aina sanotaan, että kauppa menee kiinni. Okei, mene. Menee kiinni, joo. Tai voi sanoa vaikka, jossa passiive käytät, että suljetaan vaikka. Kauppa suljetaan. Se on passiive. Tämä Joo, on. ei. Mennään, syödään, joo, suljetaan. Joo, sulje. Kyllä. Mutta minusta
Miten suoma? Yleensä se sanoo, että menee kiinni kauppa. Joo. Kauppa menee kiinni. Joo. Joo, kyllä. Ja sitten kello 9. Kello 21. Joo, ja tässä oli kello 8 aamulla. Joo, kyllä. Jos passiivi. Ah, sorry, Amina. Se ei tarvi sanoa, että 8 aamulla, 9 illalla, se ei tarvi ehkä No, kertoa. koska se on niin kuin, siinä on jo niin kuin logiikka, että kaikki ymmärtää, ei Joo. tarvitse. Jos on kauppa, totta kai, miksi vain 1 tunti? Eli ei, kaikki ei tarvitse, ei. Joo. Kun sinusta tuntuu, when you feel, you know, susta tuntuu, että nyt pitää sanoa, että kato, esimerkiksi ystävä kysyy, että hei, mihin aikaan sä tulet mun luo, mun tykö? Do you know this? Tiedättekö tämän tykö? Onko tämä tuttu? Tao, Amina, Ei ole tuttu Diana, luokse, Katja? luo. Joo, tykö tai luo, kyllä. Jos luona, missä luona? Entä tämä? Missä? Tykönä. Luo. Tykönä, joo. Mistä sun lapsi on? Mun lapsi on siellä mummon tykönä. Joo, kyllä. Mummon tykönä, mummon luona. Joo, okei. Okay. Joo, mistä me puhuttiin? Mä unohdin jo, että joo. Ystävä kysyi, että mihin aikaa sä tulet? Ja sä sanot, että no, mä tulen esimerkiksi no vaikka 9:lta. Joo, tulen 9:lta. Tykkösi. Joo, Tykkösi. Okei, okay, tulen 9:lta, mutta ehkä jos esimerkiksi ystävä ei ymmärrä, että aamulla vai illalla, sitten sinun on pakko sanoa, että 9:lta illalla. Joo. Mutta ei tarvitse aina sanoa, koska se riippuu tilanteesta, että pitääkö sanoa nyt. Miltä sinusta tuntuu, että pitääkö sanoa? Joo tai ei. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Mä poistan nämä kaikki ja katsotaan, oliko muuta tässä. Kyllä oli. Hetkonen. Joo. Isännöitsijä. Isännöitsijä. Uusi koti. Eli uusi, sulla on uusi koti. Ja sulla on pari kysymystä. Kuka kysyy? Parkkipaikka. Kuka haluaa kysyä? Niin kuin voimme keksiä kysymyksiä. Voimme tehdä kysymyksiä nyt. Parkkipaikka. Mitä sä kysyt? Joo. Amin. Onko asunnossa parkki? Ei ole. Talo. Onko talossa parkkipaikkaa? Okei. Okay. Joo. Tai voi sanoa esimerkiksi, Joo, sano. miten voi vuokrata parkkipaikka? Joo, kyllä. Tai kuuluuko vuokran parkkipaikka? Joo. Tai ihan kato yksinkertaisesti, sä voit kysyä, onko parkkipaikka? Onko parkkipaikka? Miten varataan? Joo. Kuuluuko vuokraan parkkipaikka? Ehkä se kuuluu, joskus kyllä se kuuluu vuokraan. Joo. Joskus, ei aina. Kyllä. Miten Okay. varataan saunavuoroon? Saunavuoro. Okei, Tao, kysy. Saunavuoro. Pitääkö miten varata saunavuoroa? Joo, anteeksi. Miten voi varata? Joo. Miten Saunavuoroa. voi varata sauna? Vuoro. Kyllä. Joo. Miten voi varata saunavuoron? Kyllä.
Entä varastokoppi? Varastokoppi. Onko varastokoppi talossa? Kyllä, se on hyvä. Joo, onko varastokoppi? Ei tarvitse mitään talossa tai onko parkkipaikka, koska hän ymmärtää hyvin, että ei mitään yksityiskohtia, ei tarvitse no details, because he understands. Hän ymmärtää kyllä, mistä sä puhut, että onko. Koska ei tiellä, vasta tulossa. Ja sitten suomalaisella on tapana niin kuin käyttää imperfektiä. Tiedättekö tästä, että oliko? Suomalainen kysyy. Imperfektiä käyttää, kyllä. Joo. Oliko varastokoppi? Oliko parkkipaikka? Niin, suomalainen kysyy, kyllä, yleensä. Tai vaikka lapsia. Oliko sulla lapsia? Okei. Onko se osoitan kohteliaisuutta? Ei, se on tapa. Okei. Ei mitään, ei se ei ole kohtelias, se ihan niin kuin normaalia, se on tapa, way to ask, the way to ask, tapa, kyllä, oliko suomalainen käyttää imperfektiä? Mulla on lapset, kyllä, mutta suomalainen tietää ja kysyy, oliko sulla lapsia, koska Mitä? hän ei muista. Joo. Ja mitä hän Joo. vaan on? Mulla oli lapsia. Ei vaan. Pitää minun. Ei, mä vastaan, ei, minä vastaan, että kyllä, mulla on lapsia. On, joo. Mutta hän kysyi, oliko, ja minä vastaan, joo, mulla on 4 lasta. Kyllä. Se on vain, on hyvä tietää, jos sinä kuulet, että oliko. Eli hän ei käytä tätä, hän käyttää sitä imperfektiä. Oliko? Oliko parkkipaikka? Kyllä. Okei. Niin minäkin nyt puhun, vaikka en ole suomalainen, mutta nyt mä myös käytän tätä imperfektiä, kun mä kysyn. Anteeksi, oliko varastokoppi? Kyllä. Pyörävarasto, eli kysy. Oliko? Oliko Kyllä. Joo, puoro? anteeksi. Oliko pyörävarasto? Kyllä. Wi-Fi? Onko wifi? Netti? Onko oma wifi? Joo. Onko Wi-Fi asunnossa? Lämpötila? Tai esimerkiksi tämä on tapahtuu minulle. Wi-Fi. Mä sanon, että miten siihen pääsee löytymään wifi? Okei. Oliko se siis, oliko valmiina Joo, asunnossa? on. Oli, okei. Eli sä et tiennyt, miten sä voit liittyä, niinkö? Joo. Okei. Kyllä, sä voit kysyä. Entä lämpötila? Vielä yksi. Lämpötila. Mitä lämpötila? Onko talossa keskuslämmennys? Ei lämmitys. Kato, kun se tehtävä oli viesti, joo, ehkä lämpötilasta ehkä ei tarvitse kysyä. Ehkä sinä voit valittaa, jos on isännöitsijä, sulla on vuokra-asunto, eli Joo. sä voit valittaa. Tuo Mikä ongelma tämä on? tuntuu liian kylmältä. Kyllä, Joo. joo. Mun asunnossa on liian Kylmä. kylmä, Voi kyllä. sanoa myös Miksi? esimerkiksi. Miksi? Miksi on kylmä? Koska lämpötila on niin matala. Ei toimi huvin Miksi? tai. Joo. Mikä ei toimi? Lämpötila. Mikä? Ei lämpötila. Arteri. Batteri, Joo, joo. Joo, kyllä. Joo, batteri, aha, nyt mä, missä se oli? Anteeksi, missä se oli nyt? en mä Joo.
En, no okei, nyt meillä kuitenkin aika loppui, mutta mä voin kirjoittaa tähän. Patteri, esimerkiksi keittiön. Patteri, ei toimi. Joo, kyllä. Voi sanoa esimerkiksi, voiko lämpötila säästää asunnossa? Ja jos voi, millä tavalla? Säästää lämpötila, vai en ymmärrä nyt sinun Ei. idea. Esimerkiksi, Joo. voiko lämpötila Joo. säätä, ei säästä, säätä? Aa, okei. Kyllä se on hyvä kysymys. Jos sinä itse niin kuin et osaa tai sinä et tiedä, no joo. Joo. Miten? Kyllä. Kyllä. Voit kysyä. Tai sitten se ilmalämpöpumppu. Ymmärrättekö? Ilmalämpöpumppu. Joo. Ilmastoin, joo. Se vaikka, no, mutta mä en tiedä, ehkä sä et osaa käyttää, tai ehkä se myös menee rikki, ei toimi, joo. Joo. Ehkä ei Tai... etu, koska aina talossa voi järjestyä. Taloyhtiö järjestyy kaikki. Kyllä. Asutko vuokralla? Joo, vuokralla, No, kerrostalossa. kyllä, kerrostalossa, joo. Mä asun vuokralla, mutta omakotitalossa, joo, eli mun ei tarvi isännöitsijälle soittaa, Aivan. mutta joo, mutta kyllä on hyvä osata, jos joskus esimerkiksi muutan kerrostaloasuntoon. Joo, on hyvä osata, että jos jokin ongelma tai sitten kysyttävä, joo, mä soitan isännöitsijälle. Kiitos, kiitos paljon. Minun kanssa sitten ensi viikon perjantaina oli saman aikaan, kyllä 4:30. Me nähdään. Tervetuloa, jos haluatte tulla. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Kiitos. paljon. Nähdään. Hyvää Joo. viikonloppua. Kiitos. Kiitos. Hyvää Hyvää viikonloppua. viikonloppua. Joo, Hyvää samoin. viikonloppua. Moi. Moi moi. Moikka.